Hailuodossa vietetään jo 7:sia Hailuodon musiikkipäiviä. Täällä aurinko jälleen paistaa. Taiteellinen johtaja Sinikka Ala-Leppilampi, miltä se tuntuu taas elävän yleisön edessä soittaa? No onhan se ihan mahtavaa, kun striimejä soitettu tuossa 1,5 vuotta, eikä niitäkään kovin usein. Että tuntuu, että se on ihan niin kuin taas elämä alkaa, kun saa soittaa eläville ihmisille. Että en tiedä, kaikilla vähän samanlaisia tunteita. Että ja vaikea uskoa, että on mennyt joillekin 1,5 vuotta, että on saanut esiintyä elävällä yleisöllä. Musiikillinen perhe on täällä ja sellainen, että mikä meidän arvopohja on, että kun se ei ole rahaa, kun me tehdään talkoilla, niin kukaan ei voi estää meitä tekemästä sanomalla, että nyt valitettavasti emme voi antaa teille rahaa, niin ette pääse tekemään. Se ei ollut niin kuin siitä kiinni. Et siitä olen ollut todella iloinen. Ja tänään viimeksi kysyi eräs henkilö, että mitä tämä formaatti, että onko se edelleenkin semmoinen niin 15, että kaikki tulee talkoilmasta. On edelleen. Että me ei voida lipsua siitä niin yhdenkään henkilön kohdalla, koska se homma menisi pilalle sitten. Et kaikki tulee niin tänne ihan mielellään ja vapaaehtoisesti. Ja jos ei huvita tulla, niin ei tarvitse tulla. Niin mutta me otetaan tämä vähän niin kuin lomana. Ja jokainen soittaa just sen verran, mitä jaksaa ja pystyy. Ja ollaan todella tyytyväisiä ja onnellisia. Ja sitten tavallaan me tehdään tätä oikeastaan niin kuin luotolaisille. Ja toivotaan toki, että tulee muualtakin porukkaa ilman muuta. Mutta tavallaan, että luotolaisilla olisi oma tämmöinen klassinen juhla, jossa on myöskin folkkia ja vähän muutakin. Mutta periaatteessa klassinen festivaali.